Moi, moi Jani-Matti. Loistavaa, Tepsi teki taas pelaajasopimus Axel Landen. Tuli Tepsihin vuoden sopimuksella. Loistava sopimus jälleen kerran. Axel Landen. Tuli yksi vuoden sopimuksella Tepsihin. Ruotsista. Ruotsalainen Axel Landen tuli TPS. Aivan loistava. Yes. Loistava Tepsi. Lisää vaan näitä. Axel Lander tuli Tepsiin vuoden sopimuksella. Kyllä. Ei voi muuta sanoa. Vuoden sopimuksella Tepsiin tuli Axel Lander. Vai mitä rakkaani, Suvi? Juu. Kyllä näin on. Loistava Tepsi. Lisää vaan näitä sopimuksia. Axel Landen. Hyvä ja odottaa innolla näköjään tulemista Turkuun. Niin, kyllä. Loistava sopimus Tepsiltä jälleen kerran. Ruottalainen pelaaja tuli. Näin se menee. Axel Landen tuli Tepsihin vuoden sopimuksella 2005-2006 vuoden sopimuksella. Niin. Tärkeä sopimus jälleen TPS:n joukkueeseen. Kyllä. Aivan loistava sopimus Tepsiltä. Jes. Hyvä Tepsi. Lisää tällaisia vaan. Lisää sopimuksia vaan Tepsi. Niin. Loistava Tepsi. Aivan loistava sopimus jälleen kerran. Ruottalainen Axel Landen. Vuoden sopimuksella TPS. Loistavia sopimuksia on ollut Tepsille viime aikoina. Kokemusta on ja joukkueessa on sopivasti. Muuten nuoreen joukkueeseen. Niin. Mutta ruottalainen Axel Landen tuli Tepsihin vuoden sopimuksella. Loistava sopimus Tepsiltä. Lisää vaan Tepsi sopimuksia. Loistava Tepsi. Yes. Aivan loistava. Vuoden sopimuksella TPS on ruottalainen Axel Landen. Yes.